No minun mielestäni se oli kyllä aiheellinen, se venäläisvaruskuntien aseistariisuminen ihan sotilaalliselta kannalta. Ei niitä voinut ikään kuin Mannerheim, jonka tehtäväksi oli annettu se järjestyksen palauttaminen ja suojeluskunnat oli olemassa, niin niitä ei voinut jättää selkänsä taakse. Että kyllä se piti jollakin lailla kollata tämä. No nythän kävi sitten niin, että ne venäläiset eivät halunneet taistella. Että sieltä koko Suomen mittapuussa, kun jos täällä oli 40 000 kaikkiaan, niin uusimpia tutkimusta mukaan vain tuollainen keskimäärin 1000-2000 miestä olivat täällä punaista puolella ja rintamaoloissa, lukunottamatta Rautua, jossa varmaan venäläisiä oli enemmän, mutta se olikin ikään kuin Pietarin suojelua siellä, se ei ollut osallistumista Suomen sisällissotaan varsinaisesti. Mutta nämä osallistuivat ja upseeria siinä oli vain kourallinen, että se eversti Svetsnikov oli huomattava, mutta sitten oliko siinä vänrikkejä ja muita, että siinä erittäin vähän oli sitä upseeriaineista. Upseerit, venäläisen armeijan upseerit itse asiassa olivat valkoisten puolella. Että niitä kauhistivat ne upseerimurhat, mitä oli täällä tapahtunut varuskuntakaupungeissa niin kuin vuonna 17 jo täällä Helsingissäkin. Ja ne oli näitä Suomenlinnan heti sen maaliskuun vallankumouksen jälkeen, niin täällähän oli sellainen tilanne, että miehistöllä, varsinkin bolsevikeilla, oli punainen nauhoitus. Ja ne näkivät upseerin tuolla kaupungilla. Niin sanoi, että tässä on punainen nauha, pistä käsivarteen. Upseeri kieltäytyy. Niin ne hätisti ihmiset pois siitä ja kiviseinää vasten ja ampui. Täällä ammuttiin 50 venäläistä. Ja sen jälkeen niin se suhde ei kyllä varmaan missään kovin hyvin toiminut, mutta joka tapauksessa esimerkiksi sanotaan Vaasan valtauksessa, niin sovittiin niin, että venäläiset upseerit saavat pitää käsiaseensa. Ja tuolla suojeluskunnan kirjoittamalla lupalapulla niin liikkua vapaasti kaupungilla. Miehistö sentään internoitiin kouluille ja mihinkä vietiin kasarmeille, mutta ei näitä upseeria. Ja ne saivat olla siellä sitten siihen asti, että tuo jääkäri tuli ja sanoi, että mitäs tämä on, kun täällä ryssät juoksevat pitkin kaupungin. Sitten muutettiin sitä syystä.